että pikku Kendri. Mä oon Queen's Guard. Mä kävelin niiden läpi silleen make way for the payload. Katsotaan mun asian kokoa verran, on sun. Let's rock. Naatte. Haasta pois, hyvää työtä. Olemat. Joo, mä hiilaan suojaan. Kaks vai, mitä vittu? Näetkö mitä mä kommentarisin tuon flashbang? Näin. Tää on eeppinen counter, mä tykkään niinku... Mä tykkään ton tapaisesta, jos tää tehdään noin. Täällä oli M4! Mitä vittuu, niin tälläkin! Tapaanko mä just yksin kaksi M4 gennelimiestä? It would seem so, yes. Onks mä hyvä tässä pelissä? Kyllä! Suojaa mua, muuttaa noin kaikki herkät. Jesus fucking Christ. Vissi tehdään. Mä syöt sen taktikal rikeessä suojaan sua. Vissi. Tuo oli aika hyvä. Vissi suojaa. Se on Queen's Guard ja vissi niinku sillä tehdään tilaa kun se tulee. Niinku tää on fall. Mitä vittu? No se on vielä parempi sitten. Ja tää ei oo kaikkein parempi, mikä mulla oli, oh shit. Kevin. Ootsä valmis? Aika hyvää työtä. Venä, mä vedän painkillerit nää morjen. Lähetä vittuun täältä. Mä sain muuten paremmas kunnossa olevan niinku tämmösen natsikypärä. Aika hyvää työtä. Mä oon vaan tuolla Keetrillä yhden lippaan niinku, että vaan vini, niinku... Et ei voi sanoa, että vinissä on lähelläkään, mut siis... Se on vaan mennyt teurasta. Mä en ollu, mulla ei ollu niinku mitään hyvää työtä. Toisen mä oon M4, toisen mä heitin naatille. Joo joo. Moi. Ai niin tommosesta videolle. Vissiin tähän tilaa sille Queen's Guardille. Mulle nyt tuli vain yksi. Niin mäkin. Siis mä säikähän, kun se toinen alkaa ampua, mä sitten meni suojaan lataamaan. Oh no, mä kuolin. Mä tapoin. Kumman? Se yhden. Oh, nyt on kaksi. Kuolit sä? En vielä. Vittu, olis pitää ehkä mennä vähän varovaisemmin. Ei saa, että tuli silti eeppistä. Se video vissiin kyllä katkaistaan tuohon kohtaan ennen kuin toi tapahtuu. Joo, mä tapoin. Pystyt sä luuttaa se mun ruumi? Oos mä yritän, vittu. Ota se mun reppu, ota se mun reppu ainakin ja toi M4, se toinen M4. Ja Chesterkin. Joo. Ota se slingi, se oleva M4, se on parempi. Mä saan ne molemmat. Ja reppu, reppus on kaikki tärkeimmä. Ja rigi. Ai mitä reppus on kaikki tärkeimmä? Ah! Ja sä otat Chesterkin, kun siinä tää, se on lippa, että... No, oh god, oh god, oh god. Vittu, meillä on mulle ehkä aikaa ottaa nyt kaikki. Se on pakko. Ah! Ai mikä pitää ottaa? Chesterikin reppu ja sit se on se. Chesterikin? Missä täällä on mukaan Chesterikin? Mun ruumiilla.
Oh god. No vittu, mä otan heidän ton pois. Noin. Mä saattais olla armoria kyllä. Mä voin antaa sulle armoria. Ei sitä armoria. Mä oon repus armoria. Ei sitä tarvi. Me tapettiin 4 niinku... Fulgear-tyyppi sen niinku... jutulla, että niin... Sä kuvailit mun mielestä tähän ok. Me saatiin 1 fali, 2 näin nelkkuu ja... vaikka mitä. Vituttaa vaan, kun mä... Toivottavasti olisi voinut välttää, jos mä en olisi mennyt niin hätäiseen sinne niin extractionille. Olisi pitänyt vaan mennä vähän hitaammin, mä olisin sen... Nyt olisi pitänyt ehkä luuttaa se toinenkin tyyppi, mutta paras pitää vaan varman päälle. No joo, eihän sulla tilaa enää varmaan muuta. No olis mulla ehkä vähän ollut, mutta mä uskallan, että jos joku skaavi ampuu mulla makarovilla päähän tossa lopussa, niin se ei olisi kovin kiva. No mut hyvää kamaa.